Hyvinvoivat asukkaat ovat elinvoimaisen kunnan perusta. Kuntien lakisääteinen velvollisuus on edistää asukkaidensa hyvinvointia ja terveyttä. Hyvinvoinnin ja terveyden edistämisellä eli HYTE-työllä parannetaan ihmisten mahdollisuuksia ylläpitää hyvinvointia, terveyttä, työkykyä ja osallisuutta. HYTE-työllä myös ehkäistään hyvinvointi- ja terveyseroja väestöryhmien ja asuinalueiden välillä. Tämä työ on kaikkien toimialojen yhteinen tehtävä. HYTE-työlle on myös taloudellinen kannustin. Valtio palkitsee kuntia taloudellisesti HYTE-kertoimen perusteella. Kunnan tulee seurata hyvinvointiin vaikuttavia tekijöitä ja tehdä päätöksiä ajantasaisen tiedon pohjalta, jotta resurssit voidaan kohdentaa fiksusti. Vaikuttava HYTE-työ edellyttää Vantaan erityispiirteiden, kuten monikulttuurisuuden ja alueellisen eriytymisen huomioimista. Vuosittain julkaistavaan hyvinvointikatsaukseen ja kerran valtuustokaudessa julkaistavaan hyvinvointikertomukseen kootaan keskeisimmät vantaalaisten hyvinvointia ja terveyttä kuvaavat tilastotiedot. Tutustu niihin Vantaan verkkosivuilla. Hyödynnä aktiivisesti myös muita tietolähteitä, kuten THL:n sotkanet.fi-sivustoa. Tutkitulla ja ajantasaisella tiedolla voimme tehdä vaikuttavampia toimia. Kiitos, että olet mukana edistämässä vantaalaisten hyvinvointia.